Mobiili.fi kävi pikaisesti kokeilemassa LG:n uutta kaarevaa G-Flex-puhelinta. Kyseessä on ensimmäinen Suomen markkinoille saapuva kaarevalla kosketusnäytöllä varustettu älypuhelin. G-Flex kaartuu banaanimaisesti pystysuunnassa, minkä ohella puhelin on myös jonkin verran taipuva. G-Flex kestää siis hyvin pienen painelun, kuten tässä videolla näkyy. Puhelimen takakansi on kiiltävä ja myös varsin poikkeuksellinen. Kuoressa on nimittäin erikoispinnoite, jonka ansiosta siihen tulevien pienten naarmujen ja kulumien pitäisi korjaantua itsekseen hetkessä. Naarmutin G-Flex ja kahteen otteeseen kynnellä, eivätkä LG:n puheet ole tyhjä. Pienet naarmut tosiaan näyttäisivät katoavan hetken odottelulla. Erittäin tervetullut ominaisuus. G-Flexin kaarevuutta LG perustelee 3 seikalla. Kaarevuus tuo mikrofonin lähemmäs suuta ja parantaa puheluääntä, käyttö on ergonomisempaa ja näytön sisältöön voi uppoutua paremmin. Tässä G-Flexin rinnalla vertailukohtana esiintyy 4,5 tuuman jolla, jonka rinnalla 6-tuumainen G-Flex näyttää suurelta. Kaarevuus kuitenkin parantaa suurikokoisen G-Flexin istuvuutta käteen. Myös takaa löytyvät toimintapainikkeet istuivat hyvin ainakin omin käsiini. Näyttöön liittyy valitettavasti myös yksi G-Flexin heikkous. Pikseleitä on 1280 x 720, eli 245 pikseliä tuumaa kohti, mikä jää huipputasosta ja laskee näytön vaikuttavuutta. Muilta teknisiltä ominaisuuksiltaan G-Flex on huippustandarditasoa. Muun muassa 13 megapikselin kamera ja nopeat 4G LTE-yhteydet löytyvät, ja Qualcommin Snapdragon 800 järjestelmäpiiri tarjoaa hyvän suorituskyvyn, varsinkin nyt matalammalla näyttötarkkuudella. Suurella näytöllä verkkoselailu onkin varsin mukavaa. Quick Theater on yksi LG:n lisäyksistä Androidin päälle. Se tarjoaa nopean pääsyn suoraan lukitusnäytöltä kuviin, videoihin tai YouTubeen. Videon ulkopuolelta mainittakoon vielä esimerkiksi myös 2 sovelluksen käyttömahdollisuus vierekkäin, eli Dual Window. LG tarjoaa G-Flexille myös kääntyvää suojakuorta pienellä näyttöikkunalla. Ikkunasta voi tarvittaessa nopeasti ohjata musiikkia, katsoa kellonajan tai sään. Ainakin itse suosittelisin suojakuorta G-Flexin kaveriksi. Itse G-Flexin osalta suurimmaksi kynnyskysymykseksi nousee korkea 800 € hinta.